Taitaa tämmönen niinku illan ensimmäinen vuorotervehdys. Hauskaa, kun olette tullut tänne. Tämä on mielenkiintoinen keikka siinä mielessä, että mun ei periaatteessa pitäisi olla täällä, mun pitäisi olla kotona, koska mä vietän keikkataukoa. Mutta jos ei kerrota tästä kellekään, ei levitetä tietoa näiden seinien ulkopuolelle, että mä rikoin keikkataukoa tulemalla Viikin kirkkoon tänä iltana. Ja otetaan tämmöset niin sanotut alkulämmöt, se on, että me ollaan vanha tuttu kappale rakkaudesta. Rakkaudesta kahteen sisareen. Mikä ei välttämättä tuu toimii. Lupposet uudetkin, tässä matka ei puuse, ja sisarukset paats mieleen. Aika kirkkoon sopiva kappale. Siinä oli taivaalta helvetit ja jumalat ja
kaikki edustettuna. Mutta teemana tänä iltana on rakkaus, meitä kaikkia liikuttava voima. Joten mä tutustuin vähän omaan tuotantooni siinä mielessä, että mitkä mun tekemistä lauluista jotenkin kertoo rakkauden eri puolista ja ulottuvuuksista. Ja valikoin sitten, kuratoin tämmösen rakkaudesta kertovan setin. Näissä kaikissa biiseissä se kulkee jollain tavalla punaisena lankana. Mutta myöskin tässä seuraavassa. Tavallaan kun mennään sille rakkauden semmoselle kemialliselle tasolle. Ja meillä kaikilla rinnassa sykkii sydän, joka ei aina ole silleen semmonen elin, joka tottelisi meidän tahtoamme, että rakkaus tavallaan se ei synny täällä päässä, vaan se syntyy täällä rinnassa. Tämä biisi kertoo siitä, tämä ihmettelee sitä, että miten sydämet toimii. Siellä soitettiin kirkkaan metokkaan, olin bileissä keskellä outoa porukkaa. Seuraava